Canonin 18-200 milliä ja tää on EFS-optiikka, eli sopii pienen kenän runkoihin. Ja mukaan tulee Canonin alkuperäinen vastavalosuoja, joka ei tule vakiona paketin mukana. Ja Hoijan Pro 1 Protector linssisuoja. Ja etulinssi on virheetön. Sisällä näkyy pölyä. Tuolla pikku hiukkanen. Ja takaa näyttää olevan hyvässä kunnossa. Zoom-mekanismi toimii normaalisti ja muutenkin ulkoisesti niin hyvässä kunnossa, mutta ei yllä aivan ylimpään kuntoluokkaan. 100% toimiva.